aihealueita Moodlessa voimme muokata eri tavoin. Ja tulemme tässä katsomaan, miltä se näyttää opettajan koneelta ja miltä se näyttää oppilaan koneelta. Aiheiden siirtäminen tapahtuu näin, jos otamme kokonaisen aiheen, raahamme sen paikasta toiseen. Voimme myös yksinkertaisesti napsauttaa yhtä aluetta ja valita tästä listasta, mihin kohtaan se pudotetaan. Tässä aihealue on piilotettu ja oppilaan koneelta se näkyy tällaiselta. Tässä kerrotaan, että on olemassa aihealue, joka juuri nyt ei ole käytettävissä. Jos menemme kurssin ylläpitoon, menemme muokkaamaan asetuksia, kurssiformaatti, ja voimme tästä valita, että piilotetut osiot ovat kokonaan näkymättömissä. Ja nyt oppilas ei näy ollenkaan näitä piilotettuja osioita tai aihealueita. Jos meillä on monta aihealuetta ja jokaisessa osiossa, jokaisessa aihealueessa on tosi paljon aineistoa, voisimme käyttää yhtä toista asetusta hyväksemme. Eli menemme taas kurssiformaattiin ja voimme valita, että näytä kukin osio omalla sivullaan. Oppilaan koneella tämä näyttää taas tältä. Eli hän näkee nyt pienemmän laatikon jokaisesta osiosta. Hän näkee yhteenvedon, mitä tässä on, ja näkee myös etenemisen. Ja kun hän klikkaa, niin hän pääsee tähän aihealueeseen ja näkee sen yhdellä ja samalla ruudulla. Ja tästä voi sitten siirtyä näppärästi aiheesta toiseen.